jatkoa. Samalla kun täällä antaa vähän pyyhkeitä, niin sieltä se tulee kuitti Lehtoparvelle. Mikko Lehtonen siirtää Suomeen. 1-0 avauserässä johtoon, tulihan se sieltä. Ja näin tämä varmasti vapauttaa Leijonien peliä. Mikko Lehtonen maali tekijänä, 1-0 Suomelle. No ja siinä oli hieno takakierto, Rantanen tuo ylös kiekoon ja jättää puolustaja Lehtoselle. Tässä näkyy heti semmoinen vapautuneisuus pelillinen. Kaksi pelaajaa maskissa juuri oikeilla paikoilla edessä ja Hartikainen takatolpalla. Ja tämmöinen yksi maalikin voi nyt vapauttaa tuota todella paljon Suomen peliä. Sieltä menee Räpylän puolelta vastustamattomasti Lehtonen maalintekijänä 1-0. Rantanen antaa passin ohtamaan toinen syöttäjä. No niin, nyt näyttää jo tietysti hiukan paremmalta. Kiekkoa keskelle, 1-0 Suomelle. Unkari-Suomi ottelua mennään Tampereella.